Awas, maaf. Eh, tuh sini lihat. Belatan. Rodennis! Olli!
keppi se filosofia. Vastustaa nöyryyttä. Matsi, en ykkyytty meidän. Itke turku. Tyylinen ottaa. Itke matkoa pöritä yli. Elias. Lähtee Felix liian diagonaali. Lähtee diagonaali. Tosta pääsee kolme. Kantti. Joo. Menee ja nyt tekemään. Pitkä. Oppe. Leve. Mikä vielä sellaisen? Pop!
Tajoa sen se kärki! Lähde nyt! Yes. Oh.
sprintin. Hey!